Kyllä mä tykkään vapaa-ajalla lähteä lenkille, mennä luontoon ulos. Tykkään tehdä semmosia lajeja, mitä pystyy ensinnäkin kotiovelta mielellään lähteä ja ulkona liikkuu. Kyllä mä nautin siitä, että näkee, että itse saa oikeasti tehtyä ja oppii uusia taitoja. Että kivaa, kun pystyy tekemään jotakin tyysti erilaista sit vapaa-ajalla. Tuu mulle työkaveriksi, tekee hyvää energiaa.